Olen Jouni Ojala, Suomen työsuojelualan yritysten liiton toiminnanjohtaja. Olemme eilen julkistaneet täällä Eurosafety-messuilla aivan Euroopan uutuuden suojainpassin, joka tarkoittaa sitä, että se on hieman kattavampi kuin perinteinen työturvallisuuskortti, jossa on vain yksi kalvosuojaimista, henkilösuojaimista, ja taas Työterveyslaitoksen henkilösuojan asiantuntijakortti on sitten jo selvästi mittavampi ja kalliimpi. Tässä suojainpassissa on kolme osiota, kolme modulia. Kahdeksan modulia, ja ne voidaan netissä suorittaa niin, että puoli tuntia per suojainmoduli, ja sen jälkeen voi sieltä sitten hyväksyttävästi suoritettuaan sen todistuksen sieltä sitten itselleen printata. Se maksaa noin 76 euroa per moduli yksittäin suoritettuna, mutta sitten useamman ottaminen yhdessä tietenkin saadaan se hinta huokeammaksi. Tämä on ainut laitusta Euroopassa, emme ole mistään muuta löytäneet vastaavaa. Ensimmäinen kerta tällainen sitten tulee, ja kohderyhminä ovat henkilösuojainten käyttäjät tietenkin, työsuojeluhenkilöstö, työterveyshenkilöstö, ostajat, kaikki, jotka joutuvat näiden tuotteiden kanssa tekemisiin. Ja ideana on se, että löydettäisiin oikea tuote oikeaan kohteeseen, se olisi mahdollisimman mukava, ja ennen kaikkea se, että sitä käytettäisiin, jolloin se myös suojaa. Siinä ne oikeastaan perusperiaatteet ovat. Ja saatavina neljä ensimmäistä on jo valmista, ja neljä seuraavaa tulee maaliskuun loppuun mennessä. Kiitoksia.